Never mind, se ei ollutkaan ensimmäinen onnistunut. Onko se äsken tuohon sulaariin päin? Oh my god. Mökkitie. Yes. Wow, siis oisko nyt onnistunut? Wow, kauan tässä kesti. Mä tulin 11 tänne. Kello on 7 varmaan. Anteeksi, olisiko pari minuuttia aikaa? Meillä olisi tämmönen pieni henkilöhaastattelua. Haluaisin tulla mukaan. Ollaan tämmöiseltä Emurgi-surveelta. Olen Jaakko Kaasinen ja kysyttäisiin tämmöistä suomalaisesta musiikista. Tää on ihan tämmönen pari minuutin homma. Tää on aika tämmönen leikkis. Syöntä mikin, jos toi ei suosta. Haluatko tulla mukaan? Tää liittyy semmoseen kyselyyn, mitä me tehdään. Eli me ollaan opiskelijoita. Ja tämmönen Emurgi-survey, missä me kerätään aineistoa ja sitten tehdään tästä tämmönen video. Onko tää vaikeita kysymyksiä? Ei oo vaikeita. No niin, tervetuloa. Ja mitkäs teidän nimenne ovat? Kimmo. Kimmo. Anu. Anu. Mikäs on rouvan nimi? Katriina. Sari. Petteri. Kuinka paljon musiikkia kuuntelet suurin piirtein viikkotasolla? Mikäs tää mittayksikkö voisi olla? Sanotaan nyt vaikka tunti pari päivässä. No useita tunteja päivässä, että kyllähän sit kertyy varmaan yli 10 tuntia viikossa. Mä kuuntelen joka päivä. Joka päivä kuuntelen musiikkia. Jos sanoisitte top 3 genreä, mitä kuuntelisitte? Indie. Mulla varmaan ehkä pop. Tää vaihtelee, että mä kuuntelen semmoista musiikkia, mikä tulee silloin fiilikseen, että niinku, mikä on. Enimmäkseen niinku poppia ja räppiä kuuntelen. Ne menee aika laidasta laitaan, mutta eniten ehkä poppia ja räppiä. Rock ja poppi ehkä enemmän. Ei iskevä, ei ehkä niin kauheasti iskevä. No mitäs sitten tämmönen artisti kuin Arttu Viskari, onko tuttu? On hyvin tuttu. Meillä on 9-vuotias kotona, joka on kova fani. On kuullut. Tuttu, mutta ei kuunnella kauheasti. Ei ollenkaan. Joo, tiedän kyllä. On toki. Jos on tuttu, niin osaatko jatkaa tämmösen biisin sanoja? Faija, anna mun ajaa mökkitie. Lupaan vettä... En mä muista, mitä hirveä. Eli jos kysyn teiltä, että vaikka että finish the lyrics tämmöiselle kappaleelle kuin vaikka mökkitie, että faija, anna mun ajaa mökkitie, niin osaatko jatkaa? Apua nyt tuli ajan mökkitie. Mä lupaan, että jotain perille vielä. En mä muista. Mökkitie. Ei tää ole se BMW-juttu. Ei tää ei ole. Mitä me ootas? Ei, nyt. Lupaan, että saunaan vettä vien. En muista miten jatkuu. En muista. Joo, no seuraava kysymys olisikin ollut, että mitä mieltä olet Arttu Viskarista? No sanotaanko näin, että ei ole mun ehkä, että vähän liian mollivoittosta, vähän liian semmoista ranteita auki välillä, ehkä mun makuun. Joo. Arttu Viskari on teidän lapsenne fani, mutta mites itse siis? Ei oo, että aiemman elämän elitismi estää mua nauttimasta Arttu Viskarin tuotannosta sillä lailla, kun siitä kuuluu nauttia. Mutta mä oon oppinut niin kuin vahvasti sietämään, sanotaanko näin. Onko sun mielestä hyvä artisti? Kyllä se legenda on, että tekee hyvää musiikkia, semmoista niinku oikeas kesämusiikkia, sanotaan näin. Kesä tulee luukutettu ihan täysillä. Aika sama. Niin. Aika sama, ei reaktiota. Mä tykkään, siellä on hauskat sanat. Silloin kun on merkitys sen biiseissä aina. Kyllä. Hei, meillä olisi tämmönen, että haluttais tämmönen pieni paita lahjoittaa teille. Ja kukaspa muukaan meillä on antamassa sitä kuin Arttu! Eikä oo. Okei. Apua! Täällä on tämmönen pieni yllätys. Mikä huono. Mitä?
Oh my god. Hänellä on sulle fanipaita. Joo. Fanipaidille käyttöä. Joo. Hän on tykkää sun musiikista. Kuulemma kesämusiikki. No ei ihan. Ihan löytänyt. Ei noin lonkalta pystynyt vetää. Hänellä on sulle fanipaita. Kyllä, kyllä. Jumalauta, on kyllä hieno paita kyllä. Joo. Kelpaako? Kelpaa. Hei, kiitos paljon. Kiitos. Olkaa hyvä. Hei. Tykkää musiikista. Suosikki kappale. Onhan. Pianolla saan soittaa. Loistavaa. Kelpaisiko tällainen fanipaita? Kyllä. Eikä. Joo. Niin. Tällähän paita olisi sitten luvassa. Okei. No mut loistavaa. Ehkä mä kyllä ihan catcheja on ollut, mutta tosiaan ehkä vähän sad mulle on ollut. Mut loistavaa. Mutta haluatte paita? Juu, ilman muuta. Siis mä oon valmis vaihtaa mielipidettä sitten, kun hyvin perustellaan. Ja tää paita käy ihan hyvin semmoisessa kyllä joo. Joo, kyllä. No ei oo ihan viskari kyllä, mutta... Eikä oo. Lähellä kyllä. Joo, Ei me ihan ne sanat taas oikein, mutta... Eikö se oo? Terve Arttu. No nyt on paita ansaittu, mutta sitten olisi vielä viimeinen kysymys, että ootko kuullut Teekkarijäynästä? En oo kuullut. On! Kyllä. Ollaan oikeasti siis Hervannasta opiskelijoita. Joo. Eli koitetaan vähän tämmöstä koskeen päästä 2 viikon päästä niin, ja tehdään tämmöstä jäynävideota. No mä vähän huomasin, että ihan samaa näkyy. Vähän sen kyllä. Aika hyvä. Tämä mies ei ole Arttu Viskari. No mä epäilen, näyttää samalta. Aika samaa kyllä, piirteitä kyllä. Joo. Ootko kuullut Teekkarijäynästä? Tietysti. Et sä oo Arttu Viskari. Paidan saat silti pitää, jos... Vaikka Arttu Viskari kuvassa ei oo. No joo, ei oo. Vähän melkein on. Näytät ihan Arttu Viskarilta. No eikö näytä? Ei ääniä ihan kuulostanut samalta. Mikä vitsi. Oi, kiitos. Joo, No et ollut ensimmäinen, joka luulee. ei varmaan. Joo. Upea jäynä. Löytyykö SKK, niin mä saisin vietyä lapselle. Ei mulle itsellemme, mutta hälle menisi aivan täysin. Joo, me voidaan käydä hakemassa. Upea jäynä. Kiitos. Saako teitä käyttää siinä videossa? Joo. No, jos ette kauheasti naura. Ei! Toki Joo, saa luvata. laittaa. Tää oli kohtuullinen ja hyvän maun ajoin. Joo. Vähän mä säikähdin, että eihän mä sanon liian rumasti. Ei. Mä katsoin, että kyllä Arttu on hoikistunut. Paidan saa pitää, siinä on vaan meikän pärstään kuva. Joo, totta kai tää tulee käyttöön oikeesti. Hei. Tämä oli hyvä. Joo, kiitos. Joo. Tää oli aika hauska jäynä. Ei muuta kuin hyvää värjättelyä ja tsemppiä kohti. Kiitoksia. Joo, hyvää päivän jatkoa. Samoin, nähdään. Morjens. Kuvaajan kommentit. Tämähän oli ihan siis legendaarinen. Mä oon ollut pommaripileissä joskus, kato nyt täti rupee selittää. Mä oon ollut joskus siis, sanotaanko 80-luvulla. Joo. Onks ne edelleen olemassa, pommaripileet? Kyllä. Joo. Voidaan kutsua sitten, kun päästään ekana Ja kanssa. siellä on mustamuovitettu huone ja oli semmoset oksennuskahvat joskus. Joo, no ne on poistettu vissiin. Okei, ne on poistettu. Se on hyvä, että on nuoriso on nykyään tervehenkisempää kuin oli silloin mun aikana. Joo. Joo. Mutta saadaanko käyttää materiaalia tässä jäynässä? Joo, ja sit saa filterin laittaa, että mä näytän nuoremmalta, niin että sen saa. Tehdään näin. Joo, kiitoksia. Olkaa hyvä. Hyvää päivän jatkoa. Kiitos. Joo. Joo, se oli siinä.